Liikavan podcast, osa kolme. Nyrillata. Vastoin kaikkia todennäköisyyksiä ovat edelleen täällä. Epäsuorana suoraan teille rakkaat höpönassut. Studiossa kotiin jäävät varamiehet Juho Manninen ja Juhani Putkonen. Tämä on Liika Without the Map podcast. Me ollaan vieläkin kotiin jääviä varamiehiä. Pidän edelleen tosta. No ollaan studiolle jääviä varamiehiä. Niin, totta. totta. Tänään vihdoin päästään siihen kuumaan perunaan kiinni, eli saadaan no liikaviestintäjohtaja tänne paikalle ja rillataan niin maan bergeleesti Onko nyt niin kuin irti. perun? No, <laughs> no, <laughs> no, no, kuuma, no, kuuma eh, peruna. peruna, se on se sanonta. Se ooo. on se sanonta. Mutta siis joo, eli tänään tämän, älälä, lähtipä huonosti, mm. aloita sinä. En minä en muista no, mitään. No, tänään Mutta... siis aiheena grillata Tuomas Nyholmia, eli vastata, tai siis kysyä kaikki. Mun mielestä se on syvää, kun me vastataan vastata, vastata, Nyholmi. A... Nyholmi kysyisi hänelle osoitetut kysymykset meiltä, joo. ja me vastattaisiin. Se olisikin aika tuota, niin erilainen konsepti. Siinä voisi Koska. olla, ettei me ihan liikan linjan mukaan kaikki vastaukset, mutta... Ei se olisi hybridi. Ois, ois, mm. ois. Mutta joo, eli se olisi homma nimi tänään, mutta tota niin, ihan nyt näin alkuun, ennen kuin otetaan Tuomas sisään studioon, niin tuottaa kerros nyt Juhani vähän, että missä mennään, mikä meininkin. No ei mitään kuule. Ihan aikaa sanotaan, että semmoista aika perus, perusmeininkiä, että töitä ja tuommoista padel, padel, harrastusta. Ja ei mitään sen kummempaa. Uutta, tai uutta, kun ensimmäistä liikettä availlaan tuohon. Niin oli Bill Beinolla tuohon. Tota, Tällä niin, viikolla. Että niin. Tämä tulee ulos, niin on avajasta ollut. Tai kyllä. Siis, että, no, aiko, okay, on, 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 ollut, on, Kyllä, kyllä. Eli sinne Itse. kuule kaikki vaan Mikon katu ykköseen, Camp Galleria, sinne keski. Eli nyt kun kuuntelet tätä, niin on auki, niin Oikein paljon lämpimästi. Tervetuloa sinne. Pieni tämmöinen mainos tähän. No pieni mainos. Pieni. On aina sallittua, kun on omaa firman tuote kuitenkin on kyseessä. Näetkö omaa? aion tulla sinne. Kyllä, myös. siellä me nähdään. mutta me... siis ja... on ollut siellä sitten, kun tää tulee ulos. Hei, ja liittyy. Näetkö oman firman, eli Bill Beno X Tappara, tota niin, yhteistyömallista? Joo. No, en mm. itse asiassa nähnyt sitä mallistua, paitsi yhden hupparin, mutta tuota, sekin riittää. Eina, hieno juttu tuommoinen, että kuitenkin ollaan myös täällä. Joskin ehkä vähän erikoinen seura, koska ei ollut semmoinen, missä Ville on pelannut, mutta toisaalta mitä väliä silläkään. Joo, ja se oli ideana, yksi kantava idea siinä, että saadaan niinku erittäin laadukkaita fanituotteita, niin ne on nyt viimeisen päälle kyllä, niinku kyllä. sitten. Niin, Otta eikö niin se kohdallaan. ollut tosi hieno se logokin siinä paijassa? On, siellä. se on semmoinen semmoista... Miksi sitä sanotaan? Sillä oli joku hieno nimitys. Niin, se ei ollut mainin. pelkästään edes vaan niinku Se vaan, ei ole prode, se vaan, vaan juu, se on vielä niinku, se on semmonen. Vähän niinku upgradeattu, proderaus upgrade Vähän niinku pyyhettä. Niin. Tai semmoista juu, kivaa, ihanaa. Käykää ihmiset kattoo. Käykää maa. kattoo, löytyy Tapparan uh, fani, fani mm. ne tuotteet. Ja oli hyvin lähtenyt liikku, liikkumaan. Onkin aina ollut Tapparaa kannusta. No mm. niin, hyvä. Niin, oikein mä mietinkin, että onko sulla jotain tappara historiaa, <laughs> joka Sieltäkö se tuli se yhteys? Joo, mutta siis muuten ihan tämmöistä basicia. Ei mitään kuule ihmeitä. Yritetään tuota, niin flunssaa väistellä. Ihmiset on kipeänä, niin olkaa te kaikki terveinä siellä. Jos olette kipeänä, niin kuunnelkaa meidän podcasti. kaikki vai... tuotantokaudet. Ei tässä nyt niin, ollaan väistelty meidän perheemme. vissiin vähän sitä flunssakaudesta. Tuossa manasia avasi just nokkon tuosta, mutta tuota, niin ei sen enempää mainostella sitäkään tässä, mutta... Ääjä se vetää kaljaa <coughs> täällä keske keskellä, päivää <coughs> nauhoituksessa. On, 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 on kovis. Niin. – Kyllä, kyllä. No, – <laughs> Mutta niin, niin sä no. kävit Italiassa taas kerran. – Niin kävinkin. – Ai ehto tota. – kivalti. – Arvaa mikä, oli muuten pakko kertoa tässä tällainen, oli huvittava tämmöinen sattuma. Oltiin siellä Komojärven, tota siinä on semmoisia vuoria, niin siitä menee semmoinen funikulaari, parempi kuin Turussa, mm -hmm. sinne ylös. Mm -hmm. Sitten oltiin siellä ylhäällä ja tietenkin vaimo ja vaimoystävä halusi sinne ottaa kuvia ja, ja tällainen näin ja sitten sitten siihen käveli kaksi semmoista jäbää ja, ja tota, sitten se mun tota, vaimon kaveri siinä sitten, että hei, excuse me, voitteko vähän väistää ja näin. Ja sitten sehän tärätti suomeksi, että joo, ottakaa ihan rauhassa. Ja, niin oli tämän tota, niin kuumaa yhtyjen laula ja. Oh, Kovaa. En siellä alkaa siis laulaa sitten, että Tä on vaikka tämä <tä on loputtomateriaali, mutta mä en sitä alaakaan, koska en ole niin juntti, vaikka tosi juntti. No, on. kyllä sä olisit voinut ehkä ruveta. mutta siis mä, mun täytyy että en olisi välttämättä tunnistanut. Se oli justiinsa joku telekkariohjelma, missä mm. näkyy livenä niiden esitys ja niin ihan vasta ja katsoin, että ahaa, se on ton näköinen tuo, koska en itsekään olisi tiennyt mm, muuten, mm. mutta sitten niin sattui, niin aika tämmöinen hauska yhteys sattu, keskellä italian niin yhtäkkiä täräyttää tuommoinen. No kai se sitten jonkin sortin tuota, On, on. Ja sanoit tuossa, että oli parempi funikulääri kuin Turussa. No en ole kyllä sitä Turun käynyt testaa. Ei, aina. ei, mutta mä rupesin miettimään, että onko jossain niinku huonompi. <lipri> en tiedä sitä Koska kensä. se on ollut otsikoissa niinku aina vaan, että se ei <lipri> <lipri> toimi. Ja ja. Se on semmoista, mutta oli kiva ja... Miten muut? Mites täällä? Otko pelannut jääkiekkoa? Ei, sulla on It's, polvi Itse asiassa käynyt parit kerrat jäällä ja todennut sen, että Olvi on niin huonossa kunnossa, mm. että mahdollisesti jopa keino nivel tulossa. Mun on itse asiassa huomenna lääkärin magneettikuvat on nyt otettu. Voi olla, että kun lähdetään leikkuu pöydälle. siitä NHL millaista kaupallinen yhteistyö, niin sulla on joku mainos siinä nivelissä. No siis olen miettinyt toki asiaa, että voi tehdä jopa dokumentti tästä back to shape juttua, mutta palataan siihen sitten myöhemmin. Pois kova ja nyt voi sitten, jos joku haluaa lähteä siihen tota, niin yhteistyöhön mukaan, niin laittakaa meille DM-viestiä Instagramia ja halvaamiin sivuille. Kyllä, kyllä. Mutta hei, tehdäänkö silleen, kun meillä on tässä, ennen kuin me otetaan Nyholmi tuohon grillipaikalle, niin meillä on täällä Mannisen mustaa listaa ja Putkola posiosio. Mm. Kyllä. Ja kyllä. KPS, että kumpi aloittaa? No, otetaan vaan. No niin, nyt. Ha, ha, ha. Sama. Ha, ha, ha. Kato. Ai että. Mannia, Sakset voittaa saks. edelleen. Manne, Ei, äh, sieltä. Saat valita. No mä voin lähteä tästä päräyttämään, kun mulla on kerrankin ihan tämmöinen niinku oikea aihe. Että ei tämä menee mene kyllä hyvin. Niin. Joo. Mm. No pistä toi intro, ei mikä mikäs, tunnari. Ai niin, perkele, mä en oo Mä ihan Mä viimeksi kuullut tätä, kun mun totta, niin kävi aivan nikelle oveen, niin nyt mä kuulen. Tästä lähtee. Yes. Maailmassa on epäkohtia. Kun Hannu Karpo ei niihin enää puutu. Jonkun on nostettava kissa. Ja pari muutakin eläintä pöydälle. Tämä on Mannisen Musta Lista. On. Siis on kova. Siis pidän. Jos tämä nyt, jos, ei niinku siis jinkuista ja näistä tunnareista tämä meidän ohjelma ei jää enää kiinni. Ei jää. Kyllä ei, on ihan, mutta ei, anna paukko, sulla oli jotain siellä no sydämellä. Niin. On, on, on. Tällä kertaa mulla on Mustalla listalla populismi. <laughs> yes. No, niin, siis, Oho, no ja on, tässä, totta, tässä tämä. nyt Tämä on sun lista, tässä on, salaja, on mitä haluaa. Ja tämä lähtee nyt, mä että, että kuuntelin nimittäin, tykkään tosi paljon tota, podcasti Petopodi. Ja sitten tuota, niin siinä, sanotaan nyt ihan suoraan tälle, että aika niin kuin rohkea ja hyvinkin artikuloitu ja jopa niin kuin hyvin oli kaivettu sitä faktaa siihen, että se ei ollut niinku ihan mitenkään semmoinen niinku huuhaa höpötys. Mutta se, mikä tekee siitä äärimmäistä populismia, niin mä kerron nyt tässä. Eli ahmis siellä nostaa tällä tavalla. Ja kuten sanoin, että rohkeasti, niin et neljän pelin jälkeen kärpät tosiaan viimeisenä, niin oli siinä vaiheessa sitä mieltä, että koko valmennusjohto ulos. Mm. No joo, totta kai kärpäfanithan on fanaattisia ja kaikki siellä sitten, no nimenomaan saatana, Maria Mäki helvettiin, perkele. No, tätähän se on totta aina, kai ja kaikki aina. vaatii ja kun ei tuu ottanut niin mitä maaleja ja bla bla bla. Mm -hmm. Ja siinä siis tosiaan herra Ahmalekenda oli hienosti tuonut siihen, että se ei ollut mitenkään niinku köykäisesti kasattu se hänen puheenvuoronsa, mutta se, mitä siitä puuttui ja se, mikä siitä teki populismia, niin oli se, että siinä ei oikeasti tarjottu mitään ratkaisua. Mm. Eli jos joku ihan rehellisesti ajattelee, että neljän ottelun jälkeen tässä vaiheessa kautta on järkevää heittää Maria Mäki ja koko valmennustiimi pihalle ilman semmoista, että tuota, niin ratkaisua, että kuka siihen vaikka tulisi sitten tilalle. Siellä sanottiin kyllä, että tänne tarvittaisiin sitä vaikka summasta tai jotakin pörkölle herättäjää tänne näin. Mutta joo, siis tarjoaako konkreettisesti paremman ratkaisun se, että heitetään neljän pelin jälkeen koko valmennusjohto helvettiin? Siitä voi olla monta mieltä, että olisiko Lauri Marjamäkeä kannattanut, tai siis Mikko Lala teille antaa potkuja silloin pari vuotta sitten tai keväällä, ja sitten olisiko Marjamäki ansainnut vaikka jatkosopparia? Siitä voi olla monta mieltä. Mutta se, että neljän ottelun jälkeen sä rupeat erottaa sun koko valmennustiimin, niin se ei kertoisi mistään muusta kuin siitä, että kärppien organisaatio on vielä enemmän sekaisin kuin mitä se on ollut tässä viimeisen parin vuoden aikana. Eli populismipuhe on perseestä. Jos sulle ei oikeasti tarjota konkreettista ratkaisua, niin älä sitten puhu mitään. Joo, ja mehän vaihdeltiin tästä aiheesta viestejä. Mä olin kyllä ihan samoilla linjoilla, että en, en minä kyllä, minäkään myöskään, niin neljän ottelun otannalla niin lähtisi kyllä niin kuin ihan hirveästi tuommoisia revittelyjä tekemään. No näin se on, näin se on. Mutta mehän Oon. voidaan nyt jäädä odottaa, että tuleeko Ahmikselta joku vastaus Petopodissa ja sitten teille voitte rakentaa Ahmiksen kautta podcast, Suomen ensimmäisen podcast beef. Tiedätkö, kun aina suomi rap <laughs> niin nyt se tekee sulle vastauksen ja sitten kohta tulee dissaus track. Olisi muuten kova. – Tai ei kova. tietenkään niinku räppäämällä vaan niinku puhumalla oh, ja sellainen todella asiallinen dissaus tai niinku bifi, beefy niin. podcast vastaus. – Toivottavasti tulee semmonen toi, niinku perusteltu kyllä. artikuloitu, hyvin artikuloitu ja huusi että mulla saattaa olla nyt se kuitenkin se flunssa tulossa, koska mä en saa niinku kautta happea. No mm. meinaa happi loppuu, kun mä tässä puhun tuolleen paasaten. Joo, se ehkä vähän kuuluu tuossa ääni. Sulla vuotaa silmätkin vähän. Ei se, en mä, mä alkanut kuitenkaan. <tos> <tos> en mä niin, niin tunteisiin, tämä ei vetänyt. Mutta siis joo, tässä tuli tuosta noin, kun mä tätä mietin tätä, että okei, että kylläpä niin kuin, tosiaan kun kuuntelin, se oli hienosti artikuloitu se Ahmiksen puheenvuoro ja näin, niin just tiekkä joku Timo Soini ja näette tämmöiset niin puheet tuolta mm -hmm. politiikan puolelta, että siellä kyllä niin kuin kansa saa Oho, Kyllä. Näin mutta sitten, että onko siihen oikeasti tarjota, tarjota parempaa nee. tilalle. Mm. Se, mutta joo, näillä eteenpäin, mennäänkö tota niin, sitten posin puolelle. Mennään ihmeessä, kuomaseni. Rakkaat kuulijat, tämä on aurinkoinen, iloinen, elämänmakuinen, riemukas ja äärettömän herkkä. Putkolan posiosio. Ai että. Kylläpä oikein niinku tiedätkö tuo tuohtumus tuossa omasta niin, las, niin, laski, niin toi Joo, toi joo, joo. Jantta, ihana. Joo, ja mä oikein, ton, ton, kyllä kuuntelee aina niinku semmosella jotenkin eri, erityisellä fiiliksellä. Joo. Toi on, mä siis voin kuvitella jantan siinä sen kotona, kun sillä on semmoinen riippukeinu siinä parvekka. <laughs> että se siinä vähän tota niin, tiedätkö he keinuu siinä riippukeinussa ja joo. vois vaikka siinä vetää ton ja ehkä sillä saattaisi olla joku urheilujuoma siinä kädessä. Kyllä, kyllä, mutta mä haluan, tata, niin en ehkä halua, mutta kuitenkin eh. nyt pois, niin tässä se teki tässä sen. Ihi, joo, jo, joo, joo. Mutta pakko antaa myös tässä tota vielä pohjois Martille erittäin hienosti loiton tuon tuota, melodian tuo. Siis ihan törkeä kohta. Ihan kohta. Ihan Mut Mutta sitten he... mä rupean miettimään niin. sitäkin no. myös, että onkohan muissa podcasteissa niin kuin näin pahasti, että jääkö ne omiin jinkuihin niin. paljon kiinni? <laughs> no mä veikkaan, että ei jää kyllä missään. <laughs> että nehän yleensä podcastissa laittaa se jinkku, ja sitten rupeaa puhumaan joo, sitä aiheesta. Joo. Mutta joo. tämä on nyt, mutta me, me hehkutellaan vielä varmaan Toist, joulunakin. Toista on parasta huumoria Ei meillä ollut näin hyviä jinkkuja. Ei meillä ollut jinkkuja. Tämä menee posi Posiolla, posiolla. niin, tuota... ei. Tämä No niin, ei, mutta hei. Mennään en nyt ensimmäisen Joo, posiin. Joo, mulla on ensimmäisenä, ja tämä tulee toistumaan tästä lähtien aina posiosio alussa. Eli totta kai, mikä on positiivista, kun pelataan jääkekkosarja? No plus-miinus tilasto. Ja nyt täällä, tällä hetkellä, kerron aina sen, kuka on plus-miinus ykkösenä eniten plussia silloin, kun äänitetään. Ja tällä hetkellä ensimmäinen posiosio mainita lähtee Tällä hetken plus-miinus tilaston ykkönen Tapparan Otto Leskinen. Arvatko monta plussakkia? on yli kymmenen jo. Plus yhdeksän tällä hetkellä. Aika, hyvä Otto Leskinen Tappara. Onko sulla lähellä sitä ablause, tuuletusta? Ablause, ablause, on Ensimmäinen posio Ensimmäinen posiosio mainintaa. Otto Leskinen Tappara plus yhdeksän. Tuolta lähtee. Noin. Hieno, hienosti lähtenyt taas Tapparalla homma käyntiin. On, on, on. No, Sitten no. mennään hei tuonne Jyväskylän suuntaan ja sinne annetaan nyt isosti posia, koska sieltä on pari edellistä kautta ollut vähän sille, että ei ole tullut posia. Niin oletko pistänyt merkille ja veikkaan, että olet Jerry Turkulainen johtaa piste pörssiä. 14 pistettä, Sami Niku 2, 13 pistettä, Reed Gardiner 3, eli Reijo Kaartinen 12 mm, mm. pisteellä. Pojilla on kolmosjohto siellä Kyllä. piste -pörssissä. Ja joukkuekin nousu hienosti sijalle seitsemän. Joo, ja siis vaikka nyt tässä on niin vähän noita pelejä tosiaan mm -hmm. jäljellä, että nuo sijoitukset vaihtuu, mutta siis se just mitä viime kaudella otettiin tältä nipulta tosi paljon, niin nyt alkaa vähitellen lunastaa. Että tuo voi olla, että kun noin hyvä starti saa kauteen, niin Sami meni panaa sata tällä kaudella. Sitähän me viime kaudella nimittäin me ja kaikki muutkin, niin otti todella paljon. Hieno, hienoa hieno, hieno ollut kyllä nähdä, että mä olin itsekin pistänyt merkki. Olitko pistänyt? Olin pistänyt. Mutta, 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 joo, Jyväskylän no, suuntaan. Kyllä, iso aplodit on. siinä. Laita sieltä. Sitten. Sitten. Onpa pitkät noi, <laughs> pitkät noi aplodit tuossa, no, mutta no, se on hyvä. No, Laitteen omat. Meillä on, lähtee Porin suuntaan taas posia. Viime – oli, oli posi Oli posi, oli tämä brändiuudistus. uudistus. Juu. nyt lähtee ihan koko joukkueelle, että siellä on varmaan eikä brändit että brändi, niin kuin nyt rupeaa jätkätkin pelaamaan. Nyt lähtee joukkueelle posia. Runkosarjan sijoitus tällä hetkellä kolmas. Toki otanta edelleen pieni, mutta mm, siellä mm. rupeaa pori lämpöä. Pori. – uh, Porilaiset hullut. Ja sinne meni muuten pesäpallo kultaa naisissa. Pakko laittaa tervetuloa Emilia Itävalolle ja onnittelut hienosta urasta ja tai jos sattuu Emilia kuuntelemaan tätä lähetystä. Hyvä Emilia, ei laita enää uusia aplodeja. Ei laita, kun on siihen, niin pitkä. Meni samalla aplodeilla, mm. koko pori. Niin meni. Ja Köpi Kalliolle terveisiä, koska on porilainen. Positiivinen porilainen. Ylpeäsi. Oh, ja kovaa skeittaa, vaan kyllä. Hei, sitten, katsoitko tota lehdistötilaisuus. Nyt on pakko antaa... Duffa Ristolle tuota, niin posia, koska Risto heitti aika hyvän tuota, kommentin siinä lehdistötilaisuudessa siis, ja se meni siinä näin. vieressä. Joo, joo, ja se joo, meni joo, näin. Joo, joo, joo. Risto sanoi, että tänään oli vastustajan maalille hankala päästä. Ei kun Ristolle kommentoitiin, ja, ja, että oli vaikea päästä vastustajan maalille, niin Risto heitti siihen, että joo ja väitän jopa, että ne ihan tahalle yrittivät sitä estää. Joo. Siis sitten veti oli, oli kyllä semmoinen tonni ilme, seteli siihen, että se oli kyllä hauska oli, ja oli, koska, Joo ja koska tota, ehkä viime mm. kaudella jossain kohtaa oli olin vähän sillä, että, että onko nuo vähän väsyneitä nuo Dufan heitot, vaan tämä meni kyllä ihan ehdottomasti, mä repesin itsekin, että kyllä se on hauska. Se on hauska, kyllä se hyvin koska ha siis tota, tota mä niin mustalla listalla voisi olla myös se, että ollaan kuivia niissä lehdistilaisuuksissa ja siinä ehkä sitten taas mentäisiin siihen, että esimerkiksi Maria on välillä vähän, Et, tiedätkö, mm, mm, ja että a, mm. avautukaa. Se, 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 on ihan totta, mutta toi Duffalle plussa. Ja joo, jää ja jää Risto tommoista. vetää noi aina vielä silleen, että se, et sille oikein okay, ilmeitä siinä. Se Juus. vaan niinku sa, se, se, osaa hyvin ton. Se on minun mielestä erittäin hauskaa. Ja kuitenkin hävit nollille himassa ja Juu. Hei, pystyy tuommoista mm. pientä jokeria just sinne nää. heittää. Just just mutta voitaan, ei tarvi aploida, on niin pitkät. Hei, sit posi, ö, olin katsomassa IFK Jukurit-peliä. Joo. Ja ihan tämmöinen yleinen posi että aivan hemmetin hyvä pelin Siis Juu. keskiviikko ilta Nordiksella 4-3 Hifki voittaa jatko äh, rankeilla, mutta siis pirun hyvää jääkiekkoa tässä vaiheessa kautta. Ja siitä lähtee todella iso posi ja täytyy sanoa että viihdyin katsomossa ja kaikki ketkä oli meidän seurueessa tykkäsi myös isosti pelin tasosta viihteen elintasosta viihteen. Joo, joo Oi, no. niin sanoa. Kyllä. Ja kyllä. tähän peliin lähtee sivuposi. Okei. Okay. on posi, ja nyt tulee sivuposi. Okei. Okay. Jukurit, kattokaa tämmöistä kaveria kuin Konsta Helenius, 17-vuotias. Ei hervanta mikään seppä. <laughs> siis meidän en siis sano Jumala, mutta tuli hervanta, mutta siis ihan jäätävä. Siis en tiedä, ootko kattonut yhtään hänen vaihtoa peliä, mutta Tiedän siis kyllä. tullaan varaamaan ykkösenä korkeimpana hänen ikäluokan draftissaan suomalaisista sitten, kun se joskus tulee, milloin saa varat nyt 17. Onko se sitten vuoden päästä? Vissi, Vai nyt? Niin, en, nyt no, en mutta ihan voin kertoa, että Konsta, faniitan isosti, pelaa kuin aikamiehet, riistää, pitää kiekko, ei ole mikään hätää, pelkkiä hyviä ratkaisuja. Ja tästä ollaan Ollinkaan laittu viestiä ja on erittäin tyytyväinen pojan, tuota, niin pojan. Otteisi Hyvä poika. Laita siitä, siitä. nyt. Se mm. on helvetin hyvä poika. Ja viimeinen positiivinen. – Tämä on Minä nostan tässä niin Nost. tämä on niin tämä tota, Oscar Baatna, Iso, sitten pelannut myös hän. No on hemmetin. ei nyt sen enempää Uusi siitä. Mennä. maali. Oh, Joo. Vahvasti. Viime, Viime neljä. neljä. Mm. Voidaan ruveta tuplaamaan <laughs> tässä, Kyllä. Toivemmen. Ja sitten toki tästä pelistä vielä, niin Petteri Limbo. Mä sanoin, että mm. se on tehokas myös ylöspäin. Se painaa niin, siinä taas. Onko tehnyt tähän kautta jo neljä maalia? Viimeksi oli tehnyt maali vuonna 11 kanssa on se nyt muualla tehnyt tietenkin helvetti sen täyttä. Ymmärrätte Mä laitan mustalle listalle tästä nyt yhden asia. No. Nordiksen jää on ollut aivan surkea. Tuossa pari pelaajaa sanoi, että aivan paska jää ja katoin. Sitten kun oltiin siellä ja sitten oli vielä hifki joku kotipeli, tuli tota, tv olisiko ollut pelsuja vastaan. Niin kyllä se jengi kaatuilee ihan omia aikoja. Joo, mutta mä kävin, oli Pietarikadun Oilersi ensimmäiset niin kävin siellä, niin en kaatunut kovinkaan monesti. Mutta oliko, niin oliko hyvä jää? No ihan hyvä jää. Olikohan siellä, ei siellä varmaan ihan niin. Kiema Jannelle tein yhden maalin. No niin, mutta mä mietin, että et onko siellä, ollut, siellä ollut yhtä paljon katsoja kuin. Siellä, siellä ei ollut, siellä yhtä, ollut siellä <laughs> ei <ollut> yhtään katsoja. <laughs> ei varmasti ole ollutkaan, mutta hienoa, että teit, minkälaisen maalin teit? Osia ohjasin rystyllä, syöttö tuli tuolta sivulta, niin rystyllä semmoinen puoli huolimatta, siis niin kuin, onneksi mun leikataan tuon polvi, niin mun on selitys, miksi mä en enää voi mennä jäällä, koska mä oon niin taantunut yhä entisestään. Joo, niin sä sanoit, liian. että ei lähde enää. No mä en kahta. ehkä yli... se on tuon polven ansiot. Itse en ole yli kahteen vuoteen käynyt jäällä, että voin sanoa, että kun seuraavan kerran menee, niin mitä siitä tulee. Mä Arvoa, mitä siitä tulee. Arvoa, mitä siitä tulee. Sanoa, ei tule yhden mitta. seuraavaan. Mulla posi. on viimeinen posi tässä. Tämä lähtee Jantalle taas. Oho. Jantalle posi. Ja. oli tehnyt positiivisen bongauksen, koska juurikin no. tässä kyseisessä IFK-jukurit-pelissä. Oltiin katsomassa peliä minä, Niklas Kaartinen, Mika Parikka. Mm. Ja siinä oli se joku erä koko erä, kun tämmöinen, mikä se on, mainoskatko. No minä näen sen, kun Sinän, se on someessa ollut tietenkin. Se on näin... someessa varmaan ollut, mutta siis <laughs> mä en kaikki sitä vältä. Niin, niin haluaisin vain sanoa, että se oli positiivinen bongaus Jantalta, koska nosti meidät sinne ö, ja mainitsi nimesi meidät, että me ollaan aktiivinen Olli Jokinen fan club, ja meillä lähti sitten vähän laukalle siitä poikien kanssa, niin mehän perustettiin sitten heti seuraavalla erätauolla aktiivinen Olli Jokinen fan club. Meillä on nyt kaikki puheenjohtajat ja kaikki roolitukset on siinä, mutta siitä Jantalle peukku, positiivinen bongaus. Eli Hyvä Jantta. Mä mennäsin kanssa tuota, niin jo sanoa siinä ennen kuin sä olet nostanut tämän, että niin ja Janttahan mutta sitten onneksi en mennyt sanomaan, koska se olisi vähän niin kuin Aivan, mä stealing your thunder, niin kuin sanotaan. Eli ukkoseen. <coughs> ukkosta. Mutta se oli siinä. Pistä viimeiset tuota, niin, applaudit kaikille, ketä pääsi tämän viikon positiiviseen osia. Ja, ja lisää posia ensi viikolla sitten. Kyllä. Without the Map podcast. Pyramiidin pohjalla se raha lepää. Ai, ai, ai. No näinhän se lepää ja kohta makaa. Tuossa lattialla eli lepää makaa lattialla Tuomas Nyholm, kun ollaan kysytty niin rajuja kysymyksiä. No, no ei se, se. Ne ei rupea grilli ole jo vähän tuota, niin lämmitetty. Kyllä vain, kyllä vain. No eli tervetuloa studioon liikan viestintäjohtaja Tuomas Nyholm. Jännittääkö? No lämmin kiitos. Jännittää keskivertaisesti sen verran, kun yleensä nämä live jännittää. Hei, mitä sinulle kuuluu näin maanantai-iltana? Tämä maanantai, kun nauhoitetaan. Kiitos oikein hyvää. Tyhön täyteistä kuuluu aikaisemmin elämässäni. Seurasin jääkiekkoa. Nykyään työskentelen jääkiekon liepeillä. mä pelejä hirveästi enää. Katso, hommat on vähän muunlaisia. että ovat mulla takana, kun katsotaan pelejä ja mietitään, mitä joku jengi pelaa. Nyt on vähän toinen näkökulma. On mielenkiintoinen työ, jonka olen itselleni päätynyt valitsemaan. Kyllähän tuossa ennen kuin laitettiin rekkiä päälle, niin heti ruvettiin puhumaan jääkiekosta ja peleistä. Ja ehkä vähän se on, että joo mä oon kuullut, että noi pelaa noi ja noi pelaa noi. Eli pitää paikka, että niin paljon seuraa enää pelejä. Se kieltämättä kyllä vähän kirpaisee välillä, koska on, on semmoisia, niin kuin tietysti kaikki seurat kiinnostaa tasapuolisesti, mutta on semmoisia tiettyjä pelejä, tiettyjä dynaamisia hetkiä, mitkä he ton matsin mä haluaisin nähdä, ton mä haluaisin nähdä. Mutta ei pysty, niin ei pysty. Että, mutta se on ihan puhdas kysymys. Ja kuulijoille vielä sellainen pieni, että kun Tuomas tuossa tosiaan sanoi, että livenä tulee ulos, niin tähän piti nyt tämä nauhoitus ottaa maanantaille, kun me normaalisti nauhoitetaan keskiviikkona ja pannaan paketti ulos perjantaina. Nyt onko tää pari ekstra päivää, että voi sitten editoida kaikki ylimääräiset paskat sitten pois. Ja ei vaitenkaan. Hei, meillä on tuota, Tuomas tullut täältä yleisökyssäreitä ja sitten on muutama tämmöinen tässä alkukauden aikana mediassa joko sitten vahvasti kritiikkiä aiheuttanut tai muuten vaan puhetta aiheuttanut ja tämmöistä tuota ihmettelyä aiheuttanut aihepiiri, niin lähdetään ihan alkuun näillä tuota, niin yleensä ja tässä on alkuun vähän tämmöistä kevyempää. Juhani, sä voit vaikka heittää tuo ensimmäisen kyssärin Vaan tuota, sen verran kevyitä, Mutta lähdetään tämmöisellä yleisökyssärillä liikenteeseen, että äh, vieläkö olet vihainen Knuutakselle eräästä Kimmo Timosen haastattelusta? Pitkälle legenda on tullut monen monen vuoden ajalta siis. Tämä viittaa omiin vanhoihin audioaikoihin Total Hockey Forever podcastin juontohommissa. Ja totuushan on se, että minä en koskaan ollut kovin kärmeessäni silloinen juontaja niin Vesa Rantanen enemmän oli kärmeissään siitä, että ää, jakso, jota, johon tässä viitataan, oli ensiluokkainen ja onnistunut, mutta se on matkan varrella kadonnut jonnekin tuonne ää, USB-tikkujen syövereihin ja sitä ei niin kuin enää ole. Ja se on ollut hyvä lentävä vitsi monet vuodet meidän välillä ja herra Knutakselle lämpimiä terveisiä mainio hahmo, mutta vastais kysymykseen, että en ole koskaan ollutkaan enkä ole. Hieno kysymys. Kyllä, Joo. kyllä, Erittäin hyvä startti. Just näin, just näin. No sitten vähän tämmöiseen tota, äh, oikeampaan, vakavampaan aiheeseen. Tämmöinen erästä kuulijaa ja ig ja mietityttää, että rajoitetaanko joukkueiden someja, eli onko kaikki videot MTVn omaisuutta vertaa NHL, missä uusinat on aina heti somessa ja tota, näinpä pois. Eli tarkoittaneen varmaan sitä, että kun nämä liikajoukkueiden somet ei ehkä postaa kaikkia maaleja tai uusintoja tai muuta tuommoisia niin välittömästi aina someen, niin onko se rajoitettua vai onko se vaan liikajoukkueiden some tiimin heikkoutta? No ymmärryksen, on se ainakaan sometiimin heikkoutta se ei ole, mutta ymmärrykseni mukaan niitä ei sillä tavalla rajoiteta. Että kyse on teknologisesta polusta, että kuinka paljon materiaalia on käytössä ja sitten siitä, että kuinka paljon pystytään tuottamaan yhden illan aikana aineistoa. Tietenkin tämmöisessä jonnekin NHL-vertaaminen on vähän ehkä erilaista, koska siellä on niin kuin järjettömät armeijat, sisällön tuottajia, kontenttityyppejä, niin toi on ehkä ihan täysin relevantti niin vertaus. Mutta siis mun ymmärryksen mukaan semmoista viestiä ei kyllä kulje seurojen suuntaan, että rajoittakaa, rajoittakaa. En ole tällaisesta kuullut, että siitä ei ole kyse ainakaan. Kyllä, just näin. Mennään näillä. Seuraava kysymys siellä joku meidän rakas kuulija haluaa tietää, että onko CHL liian kallis joukkueelle ja tässähän on ollut nyt puhetta, että mun mielestä Jukurit taisi tehdä sat, tonnia tappio viime CHL-reissulla ja oliko näin, että tappara mestaruus ja niin kuin nolla tulos. Näin mä käsitin kanssa. Toi on ehkä aika vaikea kysymys käsitellä ensinnäkin liigan näkökulmasta, koska sehän on jokainen seura, joka sen itse kokee joko oikean hintaiseksi tai väärän hintaiseksi toiminnaksi, että seurojen – niin kuin tasoja tässäkin suhteessa toki on jonkun verran. Sen lisäksi tämä on strateginen valinta sille organisaatiolle. Esimerkiksi Tapparahan teki vuosikaudet, he olivat päättäneet, että meidän tavoitteemme on investoida tähän, panostaa tähän ja olla relevantti Euroopan tasolla ja voittaa se mestaruus. Ja he investoivat, he panostivat, nyt he ovat Euroopan paras joukkue, hallitseva sellainen ja se varmasti tuo heille paljon hyvää myytävää uskottavuutta, Euroopan laajuista näkyvyyttä, että se investointi on vaikea laskea varmaankin semmoisena eurosummapelinä, että mm. tämä että, että on niin kuin 700 euroa liian halpaa tai tonnin liian kallista versus jukureiden keissi. Mm. Heillä on yksi trippi siellä nyt taustalla. Ilmeisesti se ei mennyt silleen, kun olisi voinut mennä tai pitänyt mennä, mutta jos niitä esiintymisiä tulee enemmän pidemmällä tähtäimellä, se oletettavasti voi poikia heille paljon hyvää. Mutta se pitäisi kysyä siis vastaus tuohon kysymykseen, että jokainen seura määrittelee ton asian periaatteessa itse, että et liigalla ei tuohon ole kantaa. Mutta se on monisyinen asia mielestäni. Mm. Joo, kyllä se äkkiseltä aika niinku oudolta kuulostaa, että sä veet mestaruuteen ja silti niinku ei tuu mitään rahaa, mm. kun jos vertaa vaikka futiksi. Futuksen mestarien liikaa, niin se niin HJK pääsee johonkin lohkovaiheeseen, niin se on sillä seuraavat viisi vuotta turvaa. Toki Mutta seuraava konseptin vaihe on varmaan, että CHL Nyholm rohdetaan tähän, niin kysytte sama kysyäri häneltä. <laughs> Kyllä. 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 Joo, ihan hyvä pointti, että ei ole sinällään niin liikan asia, kun on hmm. toista sarjasta kyse. Uh, uh, uh. No, rahasta kun puhutaan, niin täällä eräs uh, katsoja, eli kuulija, eli mitä se nämä nyt onkaan, niin tuota, kysyy, että millä tavoin liikapelien lippujen hintaa voisi alentaa? Jälleen kerran kysymys, joka kannattaa varmaan kohdistaa seuroihin, että liiga ei tätä asiaa ymmärrykseni mukaan hallinnoi, mutta paikallisella tasolla varmaan kannattaa keskustella sen oman seuran kanssa, että jos tämmöistä keskustelua haluaa herättää. En mä pysty tuohon tuon paremmin vastaamaan meidän pääkonttorin puolesta. Mm. No, vi tämmönen. Äh, tää tää maaliin. nyt on, nyt suu nyt, mä... nyt nyt tulee varmasti. Nyt ollaan ytimessä. Äh, media puhuu ja kirjoittaa SM-liigasta. Pitäisikö tähän palata? On hyvä kysymys ja, ja on, on relevantti siinä mielessä että liiga on ollut liiga tämän nykyisen logon ja nimen alla melko pitkään ja onhan se totta, että mm. SM Liikasta puhutaan. Kyllä. Ja virallisestihan hallinno, kilpailutoimintaa hallinnoi yhtiö kun SM Liiga Oy. Et en pysty tässä linjaamaan, että näin sen olisi oltava. Mun mielestä Liiga on, on yllättävän ok. Jos miettii niin kuin siis näkökulmia, että mitä voidaan ottaa kotimainen ja ulkomainen, niin siinä on paljon hyviä puolia. Mutta kysymys on relevantti ja lupaan viedä sen eteenpäin. Mm. Ja pakko nyt myöntää tässä, että Meikäläinen hehkutti tuota kysymystä vähän vähän, kun mä luulin että oli tämä seuraava. Eli tämä. <laughs> no, mutta mut oli toikin kyllä. Jos no. <laughs> kyllä toi oli niinku no, SM-liiga, no, tai no, siis oli, liiga, oli, SM liiga. Oli oli mutta liiga kysymys. Niin, no, kysyn nyt tämä nyt sitten. Elikkä miksi liiga on epäonnistunut näin pahasti viestinnässä viime vuosina. Miten tämä <tos> korjataan? <tos> Nyt, ei <voi>. Nyt jos <coughs> ei tullut oikein se osoitteeseen kysymys, niin <coughs> sitten <coughs> ei tullut mikään. Olisi hyvä tietää, viitataanko täällä nimenomaan minun epäonnistumisiini Viime vuosina. Ja mä en joo. usko, että tämä on henkilökohtaisesti. on pitempään, henkilökohtaisesti. pitempään Kyllä. ajan jaksoon. Ja, mutta kuitenkin, miten tämä korjataan, niin, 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 tuota. Okei, no se on sitten toinen kysymys siis. No ensinnäkin se, että liigahan on nyt sitten minun mukaan tulon myötä muuttanut suhtautumista näihin asioihin ja mun toimenkuva on erilainen, mitä liigassa aikaisemmin on koskaan ollut, mikä tarkoittaa sitä, että jos ei tämän vuoden aikana ja lähitulevaisuuden aikana tule liigan viestinnässä huomaamaan parannuksia ja muutoksia, niin on erittäin todennäköistä, että sitten tulee – Nyholm 2.0-hommiin, eli siis mä teen tätä työtä nyt eri fokuksella kuin mitä kukaan on aiemmin mm. tehnyt. Ja se ehkä hiukan selittää sitä, että jos on kokemus siitä, että liigalla on tässä skarpattavaa, niin varmaan tuolta se juontaa juurensa. Mutta liigahan on tehnyt monia asioita tosi oikein, ehkä se niistä kertominen on jäänyt sitten hiukan puolitiehen, että siellä taustalla on, on tapahtunut tosi paljon hyviä, tosi oikein suuntaisia ja sellaisia asioita, mihin kun mä oon tutustunut, niin se, että okei, aika hyvä – aika hyvä prosessi annan esimerkin vaikka mikä ero tuomareilla heidän tämmöinen niin kuin kehitys-, koulutus-, niin kuin kauden sisällä. Se on aika vankkaa, se on aika jämäkkää, siellä hyödynnetään dataa, siellä hyödynnetään paljon erilaisia työkaluja, ne on tosi kovin niin kuin urheilijamaisia suhtautumaan siihen omaan työhönsä, palaute on suoraa, tiukkaa, sitä tulee välillä muiltakin kuin omalta porukalta, ja tämä on semmoinen asia, mikä tälle kaudelle esimerkiksi yksi viestinnällinen asia, minkä mä haluan kertoa ihmisille, että miten tämä erotuomarityön tylsältä kuulostava niin kuin hallinnointi- ja valmistautumispuoli, se on yllättävän kiehtovaa. Eli tämän tyyppisiä asioita sieltä taustalta löytyy. Meidän täytyy vain kertoa niistä jatkossa paremmin. Mm. Joo, erittäin kyllä. tyhjentävä. Kyllä, kyllä. Seuraavana täältä tiedustellaan, että sopisiko liigaan NHL-tyyliset konferenssit? No siis maailmassahan on tosi laaja määrä hyviä sarjamalleja. Miksipä ei? Et nehän on aina valinta kysymyksiä, joku tapa pelata jääkiekkoa tai urheilusarjaa versus toinen tapa. Aika harvassa on semmoiset mallit, jotka on absoluuttisen täydellisiä mm. kaikkien kannalta. Eli jos valitaan vaikka konferenssimalli, se on jostain sitten pois. Jos valitaan suorasarja, se on jostain pois. Ristiin pelaaminen, lohkot, kaikki tämmöiset, niin ne pitää ottaa huomioon. Tämä onkin on semmoinen asia, mihin olen yrittänyt paneutua, paneutua tämän 15 työkuukauden aikana – että miten maailman sarjat menee, mitkä siellä on ne hyvät puolet, huonot puolet, miten ne ajattelee nämä omat vahvuutensa ja miten ne kokee kehityskohteena. Se on se, se variaation väli on aika iso. Ja semmoinen asia, mikä tuntuu meille taas, Ähm, niin kuin vaikealta on jollekin, että Oi, vitsi teillä on toi tosi hyvin, että, että meille voisi toimia toi mainiosti niin kuin sarjat. Ja kulttuuritkin on erilaisia. Eli tuohon on erittäin vaikea vastata mitään muuta kuin, että miksipä ei. Siis paljon hyviä sarjamalleja on. Lähinnä kyse on siitä määräävästä valintapaketista, eli millä ehdoilla me lähdetään rakentamaan sarjaa. Mm. Jos vaikka koetaan, että on, on halu mennä konferenssimalliin, varmasti saa sen toimimaan. Mm. No tähän sarjasysteemiin liittyviä kysymyksiä on luonnollisesti tullut aika helvetin paljon muitakin. <coughs> Varmaan kaikki arvaa, että mihin. Mutta mennään siihen tuossa vasta vähän myöhemmin. Koska täällä on muuten juomata, kun tää on hirveä prässi, mä oon ihan loppu jo <coughs> heidän. Kyllä me kohta sulle juomaakin tuodaan. Mutta hei, kuinka paljon, tämä liittyy myös tähän viestintään ihan oikeasti, kuinka paljon keskustelet joukkueiden toimihenkilöiden kanssa? Aika hyvä kysymys itse asiassa. Varsin paljon, mutta vaihtelevasti ja se riippuu vähän sitten seurasta, että keiden kanssa puhutaan ja minkälaisista asioista. Mä yrit, olen yrittänyt tehdä itseni saataville kaikille organisaatioille joko niin kuin strategisemmassa mielessä, eli jos on jotain viestintään tai kommunikaatioon liittyvää semmoista korkean tason, että miten meidän kannattaisi toimia tai jotain tämmöisiä, niin siihen pystyn kenties tuomaan sen oman näkökulman etäisyyden kautta, että kun en ole paikkakunnalla X, pystyn kattoon sitä vähän pidemmältä. Ja sitten taas toisaalta saattaa olla joku akuutimpi yksittäinen tilanne tai joku, missä sitten kenties j saa, tämä on niin kuin konkretiaa. Jossain seurassa saata jutella urheilujohtajan kanssa, jonnekin ehkä valmentajan kanssa, jossain sitten ihan puhtaasti sen viestintäporukan kanssa ja, ja tota, se vaihtelee tosi paljon, riippuu aihepiireistä ja riippuu organisaatiosta ja kuten tiedetään, niin Suomessa on niin kuin kaikki nämä 15 seuraa, ne on erittäin hyviä firmoja, siellä on tosi hyviä työntekijöitä, mutta ne on myös erilaisia seuroja. Ja se määrää sitä, että mitä hyötyä mulle, jos mitään, no minusta, mitä hyötyä minusta, jos mitään heille on. Että on siellä semmoisia seuroja, jotka ei mua niin hirveästi tarvitsekaan. Se johtuu siitä, että ne on hoitanut omat asiansa niin hyvin. Mm. Kyllä. Yhdentävää jälleen kerran. Kyllä. Sitten mennään taas tuonne NHL puolelle. Tämmöinen kysymys saapunut, että olisiko mielestäsi liigassa mahdollista käyttää palkkakattoa tasoittamaan sarjaa? Onpa vaikea kysymys. Toi tietysti vaatisi aika paljon lainsäädännöllistä ymmärrystä ja tämmöistä, mikä Suomessa on niin kuin mahdollista. Mä luulen, että mulla ei riitä tuohon kertakaikkiaan osaaminen ja ymmärrys vastaamaan nyt pätevästi – Siis mekaanisesti sille ei ehkä olisi esteitä, mutta onnistuuko tuommoinen Suomessa? Voidaanko tehdä niin, että seuraavan kerran, jos tämä grilli pannaan päälle, niin mä tuon jonkun vähän paremman vastauksenkaan, koska toin semmoinen, että et mun ei kannata puhua tuosta ohi suuni, koska siinä pitäisi ymmärtää mm. vähän suomalaista lainsäädäntöä ja erilaisia kokonaisuuksia. Niin palataanko veljet asiaan? Vastauskysymykseen sitten voidaan. Kyllä, ja näin. Itsekin rupesin tuota miettimään tässä tällainen niin kuin... Ei ole mm. todellakaan itselläkään missään nimessä minkäänlaista kompetenssia tuohon, mutta se siis on tavallaan kaunis ajatus. Niin, to, mm. Tuossa on ehkä se, mikä kannattaa ottaa huomioon näissä, että, että kyseessähän on tasausjärjestelmän tyyppinen mekanismi. Pohjois-Amerikan urheilusarjoissa on tasausjärjestelmiä aika paljonkin käytössä. On draftit ja on erilaiset tällaiset palkkakatot, lattiat ja muut systeemit. Meillä ei Euroopassa ole ihan samanlainen kulttuuri, eikä varsinkaan Suomessa ei ajatella asioita ihan tästä näkökulmasta, että jos jotain ton tyyppistä jonain päivänä tulisi, niin se olisi äh, filosofisesti aika niin kuin, iso asia Suomessa. Kyllä. Joo, joo. Kysytkö seuraavan? Minä voin kysyä seuraavan. Kysy vielä on, kaksi kysymystä, on. vielä yleisökyssäreitä poimittu, koska on. 95 prosenttia oli tosiaan sitä yhdestä ja samasta aiheesta, niin ei niitä kysytä tässä, koska minä itsekin kysytty sitä joka tapauksessa. Mutta ei hyvin, hienoja kysymyksiä siis. Oh, no, no. Ja täällä on vielä mun lempari kysymys tulossa, eli nyt tulee tämmöinen kysymys niin, tuumpille, että milloin liikatieteestä voitetut palkinnat saapi? Ja näitä tuli useampi. En tiedä, mutta selvitän. <laughs> ja, no, ja nyt se on narulla. Kyllä. Ja sitten viimeinen yleisökysymys, joku haluaa täällä, tietää, en nyt muista kuka se oli, eikä sillä väliäkään, mutta haluaa, että lähetät terveiset Vesa Rantaselle. Selvä. Siis lähetänkö tässä nyt? Kyllä, lähetät siinä veskulle. Mitä Esa on? Rantanen, haluan toivottaa sinulle lämpimiä terveisiä täältä suomalaisen jääkikobisneksen kovimmasta ytimestä, jonne sinäkin olet pitkään pyrkinyt. Matkasi on kesken, toivotan sinut tervetulleeksi näihin lämpimiin officeihin kun aika on kyse. Ai että. Oli hieno. Sillä Säret, on kiitos hyvä. kaikille hei yleisökyssäreille. Painetaan, Painetaan Tuomakselle vettä, että se saa hengähtää <laughs> vähän sen, ja sitten mennään tota, noihin viimeisiin vielä ehkä painavimpiin asioihin. Ja sitten mennään itse asiaan. Eli meillä on tässä oikeastaan kolme tämmöistä asiaa, mitkä on ollut sekä mediassa että ihmisten niin, puheenaiheena aika vahvasti. Ja lähdetään tuosta niin kauden alusta liikkeelle. Elikkä siellä oli kauden avausmediatilaisuus. Missä sinäkin olit paikalla. Kyllä olin paikalla siellä. Työtehtävissä. Kyllä vain, kyllä vain. Ja siitä nyt sitten tuli vähän. Ota heti ensimmäisenä. Mitä mieltä Tuomas, niin kuin, miten se meni sun omasta mielestä? Näin, niin kuin, minkälaisen arvosana antaisit? Miten se meni? Itse tilaisuus vai nämä jälkimainingit kumpiin viittaa. No, no ehkä vähän niihin jälkimainingeihin, koska se tilaisuus itsessään meni minun mielestä ihan Ihan hienosti. No, samaa mieltä. Kyllä siitä siis ilman muuta pitää oppia ja ymmärtää ja nähdä kirkkaasti se, että mitä virheitä siinä tapahtui, jos virheitä tapahtui. Ja nyt jos samaan tilaisuutta järjestettäisiin uudestaan, niin, niin varmaan jotain pientä sääntöä, sääntöä tehtäisiin. Se on ihan selvä. No otetaan siihen, koska se herätti tosi paljon kummastusta, että miksi kärpiltä oli siellä lasse kukkonen eikä valmentaja eikä kapteeni. niin tuota, mikä sun niinku näkemys siihen? Kuin paljon sä, oliko sä yhteydessä esimerkiksi kärppiin, että nyt ne tyypit tänne vai menikö se sulta vähän niinku ohi vai miten, miten sä itse niin tiesit sä, että ne ei ole tulossa sinne? Joo, mm. joo kyllä, kyllä tiesin ja siis siinä ensinnäkin on se, että se kärppien aikataulu se oli tosi tiukka ja heillä oli siinä vähän Euroopassa jääkiekkoilua ja se ei vaan niin kun, tai oikeastaan lähtökohtaisesti täytyy sanoa se, että toi on niin tiukka toi kauden alustava aika – että siellä ei hirveästi ole sellaisia aukkoja, mihin voidaan järkevästi pudottaa erilaisia yhteistoimintoja, kuten vaikka liikan kauden avaustilaisuus. Tuo oli luonteva päivä meillä ja toimi tosi hyvin, paitsi yhdelle joukkueelle se oli tosi iso ongelma. sitä kommunikoitiin ja juteltiin ja todettiin, että okei, että tämä ei niinku onnistu. Ja, ja jos se on teille ok, liika pystyy elämään sen asian kanssa, että teille tulee lasse Kukkonen ja joku pelaaja esimerkiksi paikalle. Ja, ja tota, tämmöistä keskustelua käytiin jo hyvissä ajoin. Ja kuten sanottu, mä ymmärrän kärppiä siinä, että se ei ollut helppo homma ja sitten taas meille ei ollut mitään vaihtoehtoa löytää toista päivää, sille ei, ei kerta kaikkiaan ollut ja, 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 tiedettiin kyllä tilanne ja, ja tota, ymmärrän, että asia nousi esiin, mutta no, esimerkiksi vuosi takaperin oli tilanne, jossa tota, niin ei ollut kaikki paikalla ja siitä ei noussut valtavaa haloota. Että ehkä tosi hiukan näkyy se että, se, että se, oli niin kuin iso kärpät, joka... Niin ehkä, että se yksi. Toki se oli kieltämättä, nyt ja sit kun siihen tartuttiin ja siellä niin kuin oli se kuva kannun kanssa, että kaikki sen haluaa ja sitten kärpäin jo. Siitä oli helppo tavalla, Siinä oli helppo ihmisten tarttua, että kaikki sen haluaa paitsi, paitsi. että kärpäät nyt niin. ja oikein hirveästi no haluaa. Mutta näitä on menneinä vuosina. Ei ole kaikki ollut aina paikalla, on ollut aikaisemminkin olosuhteita, sairastumisia, epäonnistumisia logistiikassa esimerkiksi on saattanut käydä jotain matkan varrella, että nyt jäätiin tähän kohtaan tietä, että ei ehditä tunnissa enää sinne. Niin Ei tämä ollut ainutlaatuinen tapaus. Mutta totta kai siis sekin pitää käsitellä vielä yhdessä tarkemmin ja miettiä, että miten se olisi voitu välttää. Mä en ole varma, että mitä me olisi tuohon voitu tehdä muuta kuin sitten koettaa esimerkiksi maksimoida, että se enemmän, koska onhan niinku kärppien organisaatiossa sitten jääkiekkoilta löytyy. Mutta ehkä sekin on sellainen opinpaikka, että pitää miettiä vielä sekä meidän että kärppien, miten toi tehdään ensi kerralla paremmin. Mutta siitä mä hiukan yllätyin, että se, se nousi noin isosti esiin. Ja se on hyvä, kun tästä on nyt kuitenkin se kuukausi mennyt ja me nostetaan se nyt vielä uudestaan. Kaikki on kirjannut <laughs> Niin ja asiat yep. asioina. Siis niin. se, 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 mistä kansa haluaa puhua tai että haluaa puhua, niin se on hyväksyttävä. Ei, ei olen sen verran näitä mediatöitä tehnyt, että jos asia kiinnostaa ja puhuttaa, niin sitten sitä käsitellään. Toinen asia, mikä siellä niin kuin puhutti paljon, niin oli tämä hiljennittiinkö kapteenit, niin mikä tota ja siihen otti pelaja pelaajayhdistyskin otti kantaa siihen, niin, niin, niin tota, kerropa nyt tämä, että miten se oikein meni, eli että kiellettiinkö kapteeneita vastaamasta, oliko se nyt just tähän jokereihin liittyvään kysymykseen vai mikä siinä oli? No ei kielletty, eikä meillä ole sellaista mahdollisuutta, että me ilmoitetaan jollekin tyypille, että meillä kielletään puhumasta tästä ja tästä, että se oli ensinnäkin tietysti hirveän harmillista, että tämä asia meni tällä tavalla ja, ja tota mitään tällaista ei yritetty saada aikaan ja tämmöistä suukapulla tyyppistä retoriikkaa. Ei kyse oli normaalista briefistä ennen tiedotustilaisuutta ja tapahtuma, johon on kerännytty avaamaan uutta kautta, puhumaan sen kauden asioista ja Esimerkiksi mä puhuin pelaajille valmentajille siinä kapteenille, niin mä kerroin, millainen tapahtuma tänään on, paljon täällä on porukka mikä on päivän rytmi, miten me mennään tuosta sisään, että ensin mä menen tonne ja sillä välin teidät ohjataan täältä ja sitten kun te näette, että coachit on mennyt hetken kuluttua, tulee sitten Kanadan malille kapteeni niin käymisen sen päivän läpi. Sitten mä kerroin, mitä tuleman pitää, mitä odotettavissa on siinä omassa puheenvuorossani. Tätä ennen liikan Mikko Pulkkinen, urheilujohtaja Jussi Markkinen oli pitänyt omat puheenvuoronsa ja sitten mä myös kävin läpi siinä omassa osuudessani sitä, että, että mitä tänään on odotettavissa. Ja, ja ihan normaalin briefinomaisesti, niin että pidetään fokusta tänään tässä asiassa ja pyritään löytämään keinoja niin pitää yllä tämän päivän asiat. Kysymykset varmasti tulee niin vaihtelemaan, tulee paljon kaikenlaista materiaalia. Entä pyritään olemaan tänään... Niin kun, tämän agendan ympärillä liikkeellä. Ja se on tietenkin mahdollista, totta kai, että joku on kokenut sen sillä tavalla, että, että suitsitaan tai pannaan suukapula tai ei saisi puhua. Mä soittelin jälkeenpäin tosi monta puhelua tähän liittyen. Mulle ei kukaan sanonut, että näin olisi ollut, mutta tota, se ei tietenkään poista sitä, etteikö joku näin olisi voinut kokea. Mä oon siitä hirveän pahoilla, omalta osalta ne liikan puolesta, että, että jos näin on koettu, että mulle ei vielä se viesti tänne asti ole tullut, että kuka on kokenut sen näin. Mutta, tuota, mutta kuten sanottu, se on tietenkin mahdollista, että joku tulkitsee väärin tai minä sanon väärin. Eli se konkreettisesti sä sanoit, että puhuttaisiin liikasta, ei sano, jotain sanaa siinä, että, mistä tämä väärinkäsitys on voinut tulla, että, että tota, niin jotain sanaa, että, että joo, että siellä varmaan kysytään nyt sitten myös tästä, että milloin jo kertaa että puhuttaisiko, että Kuitenkin, keskityttäisikö tänään tähän vai mikä se on, koska niin jostain se jo, väärinkäsitys on tullut? Jo, tuon. Sit, sitähän pitäisi kysyä näiltä henkilöiltä, että mikä sen väärinkäsityksen heille aiheutti. Ensin pitäisi löytää henkilö, joka on sen väärinkäsityksen kokenut ja sitten että hän kuvailee, että mistä se väärinkäsitys syntyi. Hmm. Ja tietenkin on erittäin mahdollista, että vaikka mun käyttämät sanat on tulkittu väärin, mutta Mikko Pulkkinen toimitusjohtaja sanoi ihan siis ykselitteisesti, että kenenkään suun eteen mitään vetoketjuja olla tässä laittamassa. Hmm. Että kyse ei niin kuin missään tapauksessa ole sen tyyppisestä toiminnasta, eikä me voida, eikä me yrittää mutta mä siis mä kuvasin heille myös sitten sitä päätöksenteon mallia liikassa ihan vaan auttaakseni heitä, että miten tämä asia etenee, mm. että se menee näin ja se menee näin ja se menee näin ja niinku antaakseni heille työkaluja ja auttaakseni, mutta jos se epäonnistuu, niin mun pitäisi tietenkin oppia, se on täysin selvää. Tässä selvästi näkee taas, että kuinka pienestä yhtäkkiä sit voi tulla ja sit kun media rupeaa, itsekin tiedät, vanhana journalistina, että tuota, kuinka äkkiä sitten se niinku kasvaa tuo lumipallo. Et niinku tarkkanahan tuossa täytyy ilmeisesti olla, että mitä sanoja mm. ja että kuitenkin ihmiset on helvetin hyviä väärin ymmärtää. Niin. Ja sitten jos tuommoiseen tilaisuuteen, kun lähdetään seuraava info mahdollisesti esimerkiksi, no varmasti tulee niin playoffs-info, se on, se on ihan selvää, että mä briefaan porukat. Ihan niin kuin viimekskin. ja siis enhän mä voi tilaisuuteen lähteä omassa niin jossa mä briefaan porukkaa. Mm, mm. Että mitä me ollaan tekemässä, mihin me ollaan tultu, ketä siellä on, paljonko porukkaa. Sehän on täysin normaalia. Jos mä en tekisi tätä, niin mähän tekisi mun työni kamalan huonosti, ja, ja en, en mä tiedä, mutta et jos mä nyt menisin siihen tilanteeseen uudestaan, mikä siellä oli, niin varmasti valitsisin sanojani vielä, ja, tai siis tällä tiedolla sanoisin, että hei, Ymmärrättehän te, että tästä ei ole missään tapauksessa kysymys. Kyllä, Mutta kyllä. sallitteko lyhyen puheenvuoron, jossa voin kertoa, mitä tänään on luvassa ja miten voinko teitä kenties auttaa tässä asiassa hiukan eteenpäin. Ja puhalletaan tänään yhteen hiileen. Ja, ja tänään on tämä agenda ja sitten meillä on muita tiedustilaisuuksia tulossa kauden mittaan, missä on muita agendoja. Kyllä kyllä. kyllä, kyllä. Selvittikö Juhanille tarpeeksi toi? Selventi, selventi, anna mennä vaan, teillä on hyvä puhki se, siinä, se, mä se, kuuntelen. Se pidempään jo pelannut tuo, jotain. <laughs> en ole pel en pelannut, kun ei otin kuvia, kuule, tuota, niin saadaan laitettua meidän Instagramiin, tämä ylh. ei ole täällä vieraana, mutta Juho, anna paukuttele sieltä vaan. Joo. No niin, no niin, no niin, ja nyt sitten siihen aiheeseen, mikä kaikkia paljon kiinnostaa ja suurin osa yleisökysymyksistäkin oli, liittyi siis, eli aukeako se liika, milloin? vai eikö se aukee ja näin päin pois. Ja nyt siinä kävi sillä tavalla, että tuon meidän Tuomaksen vierailun ja tämän julkaisun välissä sattui käymään sillä tavalla, että liikalta tuli aiheeseen liittyen iso, iso tiedote, Tämä on iso ja iso, mutta ainakin merkittävä tiedote ja näin ollen meidän täytyy nyt tehdä sillä tavalla, että deletoimme sen aikaisemmin nauhoitetun osion. Ja nyt minä soitan puhelimella Tuomakselle tältä studiolta uudestaan, koska hän ei nyt tällä kertaa ehtinyt paikalle. Niin soitetaanpa Tuomakselle ja kysytään, että mitä tämä uusi tiedote nyt merkitsee. Terve! No niin, Tuomas. Nythän kävi sillä tavalla, että tämä kaikkia eniten kiinnostava aihe sai uuden käänteen sen jälkeen, kun täällä meillä vieraana olit. Niin tota, avataanpa tätä nyt sitten vähän uudestaan. Eli liika tiedottaa, tulevaisuuden sarjamalleja käsittelevä työ on edellä aikataulua. Lokakuun yhtiökokouksessa tarkoitus tehdä merkittäviä päätöksiä ja se, mikä tietysti kaikille pomppasi sieltä ensimmäisenä esiin, oli, että ensi kaudelle onkin mahdollista hakea lisenssiä. Niin missä mennään, missä mennään? Äh, juuri tuossa mennään, mitä kuvailit. Tarkinnot toki kysymystä. Eli nyt varmaan siis liittyy siihen, koska eikö jokerit ole ilmoittanut, että he ei ole ensi kaudelle hakemassa sitä anyway, niin onko nyt sitten näin, että Espoossa ollaan tuottuneita siitä, että, että tota, heitä ei sinne oltaiskaan, huolimassa vielä ensi kaudelle ja ovat saaneet niin sanotusti käännettyä teidän pään vai onko mistä kyse? Ei mulla ole mitään mahdollisuuksia eikä tietoja, kykyjä lähteä tuota asiaa kommentoimaan Espoon asioita, että liikassa keskitytään liikan asioihin ja pidetään fokus niissä, että tota, et en, en, pysty tuohon sanomaan kyllä valitettavasti mitä. Aha. no mutta sitten tässä nyt kuitenkin tiedotatte vahvasti, että Tämä on edellä aikataulua tämä työryhmä, eli tässä kun siis tämän pointtihan on ollut, että tarkastellaan, niin kuin tuossa täällä kun vierailitkin, niin kerroit hyvin paljon tästä, että, että ollaan tutkimassa kaikkia mahdollisia sarjamalleja ja näin päin pois, mutta tässä tiedotteessa sanotaan, kuitenkin käytetään sanaa siirtymävaiheen ollessa kesken, niin tuota. voidaanko nyt tehdä semmoinen johtopäätös, että johonkin ollaan siirtymässä tästä nykyistä mallista? No kyllähän siirtymävaihe sitä varmasti, varmasti indikoi, että, että, sen lopputuloksena on jotain muuta, mitä on tähän saakka nähty, mutta mä en tietenkään pysty sitä sanomaan, että mihin ratkaisuun osakkaat aikanaan päätyy, mutta, tota, mutta periaatteessa tuollainen tulkintahan varmaan olisi mahdollinen sanatasolla tehdä. Ja Osaatko nyt yhtään sitten, kun tässä tosiaan sanotaan, että tarkoitus tehdä merkittäviä päätöksiä, mitä, mitä voi olla merkittävä päätös? No valitettavasti tässä mennään niin rajusti palkkaluokan yläpuolelle, että en pysty siihen sanomaan mitään. Että mä uskon, että me ollaan kaikki viisaampia tuossa tuon yhtiökokouksen jälkeen, että mitä siellä herrat päättävät, mutta en, en valitettavasti pysty siihen ottamaan kantaa, että mitä merkittävä päätös voi olla. Mua niin kovasti kovasti haluttaa nyt kysyä tämäkin, että kun se on siis, sun ei tarvitse siihen vastata, mutta siis me kaikki tiedetään, se ei ole vaikea laskea 1 plus 1, eli että sinne on tasan yksi seura hakemassa lisenssiä ensi kaudelle lisää, niin onko liikassa sitten ensi vuonna 16 vai 15 vai 14 vai 13 joukkuetta? <tämpiä ymmärry> eli mun ei tarvitse vastaa tuohon kysymykseen, mutta kysyt kuitenkin. Siis enhän minä tuolta voi tietää lisenssi. Prosessi on olemassa ja se on auki ja jos sinne joku hakemus hakeutuu tai päätyy, niin sitten liigan toimikunta sen käsittelee ja sen lopputuleman mukaan määräytyy joukkueen määrä tulevalle kaudelle. Että se on sinänsä aika simppeli kaava. No, mutta siis, jos nyt kuitenkin, eli siis 12. päivä ei ollut näin, että, että tulee tämä missä tulee näitä merkittäviä päätöksiä. Niin tota, eli ensi viikon, viikon päästä, tai siis vaja viikon päästä siitä, kun tää tulee ulos, niin tulee joku merkittävä mullistus. Tota, eli kaikkien kannattaa viikon päästä olla seuraamassa liikan tiedottava ja tiedotuskanavia. Eikö näin? Joo, kyllä. Tuossa ihan selkeän sanankäänteen kerrotaan tuossa tiedotteessakin, että ratkaisusta viestitään julkisesti kokouksen jälkeen, joten kyllä mä suosittelen kiinnostuneita olemaan ensi viikon torstai-perjantai-akselilla valveilla. Miten sitten, mistä se voi johtua, koska vielä tuossa muutama päivä sitten, kun me ymmärrämme ja meitä harmittaa, että sinä joudut olla aina välillä turpakin asioista, josta tiedät jo, mutta siis se, että Kerroit meille, että viimeistään tämän kauden loppuun mennessä, joka on siis kuitenkin tuolla keväällä, ja sitten yhtäkkiä tuleekin tämmöinen tiedote, että jo nyt, niin mikä, mikä on ollut tämmöinen, miten tämä on voinutkin yhtäkkiä valmistua näin äkkiä tämmöinen valaistuminen tässä? No nyt kannattaa olla siinä mielessä tarkkana, että tämä tulevaisuustyö ja tämä koko siirtymävaihe kokonaisuudessaan on kestänyt aika pitkään ja siinä on hallituksen johdolla he ovat tehneet todella paljon töitä. Ne, kuten Heikki Hiltunen tuossa tiedotteessa myös sanoo, että kaikki ne tulevaisuuden sarjamalleihin liittyvät kohdat, että ne ei tule valmiita vielä 12 päivä, mutta oltaisiin ihan sanatarkasti, mutta tiettyihin keskeisiin asioihin pyritään antamaan tuolloin vastauksia. Ja ne tulevat olemaan noin ratkaisut perusta sitten viimeisille vaiheille. Eli tuosta nyt on aika helppo nähdä, että tämä etenee vaiheittain, että, että koko pankki tuskin tyhjenee tuossa 12 päivä, kuten Hiltonenkin aika suoraan sanoo. Ja jos on tehty pitkään työtä, niin varmasti, jos se pystytään vaiheittain kertomaan se asia, niin kuin oleelliset osat tässä vaiheessa ja seuraavat oleelliset osat seuraavassa vaiheessa, niin Kannattaahan se myös viestiä ulkomaailmalle, että kun on päätöksiä olemassa, niin sitten, sitten niistä kommunikoidaan. Että ei tarvitse odotella varsinkin, kun kaikki tietää, että tämä asia kiinnostaa valtavasti ja, ja liikalla on iso kunnioitus yleisön kiinnostusta kohtaan, ja tämähän on kiinnostus bisnestä ylipäätään, niin, niin miksi pitää vakanalla asioita asioita. Yhtiökokous on 12.10. ja siellä asioita päättää. Sen jälkeen varmasti jää heille vielä päätettävää, kuten Hiltonenkin tuossa mainitsee, ja niitä puidaan sitten sillä aikataululla, että viimeisellä tämän kuluvan kauden päätteeksi asiat olisivat valmiita. Eli toi on se päätöksen tai sen prosessin niin kuin päätösten kokonaisuuden aikataulu. Mm, mielenkiintoista, erittäin erittäin mielenkiintoista. Kyllä tästä tuli nyt semmoinen, että ensi viikkoa odotellaan kyllä niin sanotusti tuota kädet syyhyten. Hyvä niin, hyvä niin, syyytkö kädet. Hei, mä en nyt tässä vaiheessa osaa sulta enempää kysyä tästä aiheesta, joten tota, kiitoksia ja varmasti palataan sitten tuossa, tota, sanotaanko, milloin me otettaisiin sut taas uudestaan grilliin, mutta tota, nyt me kuitenkin tässä kohtaa mä päästän sut jatkaan seuraaviin aihette pariin ja sitten me palataan tässä vähän niin kuin ajassa taaksepäin, koska tämä tulee tänne meidän jakson keskelle, niin me hypätään nyt siihen aikaan takaisin, kun sinä olit täällä studiossa mielenkiintoisia aikakerrostumia ja toki suosittelen sitäkin vaihtoehtoa, että kun asiat aikanaan selkiää, niin teidän ei kannata nojautua pelkästään minuun, vaan voihan teidän haastattelun joku henkilö, jolla on vielä laajemmat toimivaltuudet kuin minä, esimerkiksi Heikki Hiltunen tai Mikko Pulkkinen tai jotain vastaavaa. Niin, mutta sinä olet sellainen äänitorvi, kato Suomeen, halutaan rassata ja raasta. Selvä, <laughs> mut, selvä. Mut hei, selvä. voidaan tehdä ensi kerralla niin, että pannaan tota Hiltunen siihen viereen ja Sä saat olla semmoinen, että kun me kysytään kyssäriä, niin sä vaat joka sille käden suun päälle, että tuohon et vastaa, minä vastaan, tai sitten että annat vapauden annat täällä. Joo, siis ehdottomasti kiinnostaa myös saada näitä niin sanottuja isoja herroja siihen. Kyllä me arvostetaan suokin isona herrana, mutta kuitenkin. Kiitos tästä, kiitos. Hei, tuomas. Parhaani. Yes, me palaamme yes. asiaan. Hyvä. Kiitoksia, moi moi. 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 Ja sitten meillä on vielä yksi aihe, mihin varmasti kansa haluaa kuulla vastauksia. Eli tämä case, tai ei niinkään case reunanen ehkä, mutta se oli yksi esimerkkitapaus tästä aiheesta. Eli tota, tuli pelikieltoa, meni möläyttää sammako suusta. haluan painottaa nyt itsekin, että näinä päivinä, tai ei jos koskaan pitänyt ollakaan kyseisen sanan käyttö haukkuma tarkoituksessa missään nimessä niin kuulu asiaan mutta tota, me, me, miten, tuota, miten, tuota, nyt kontrolloi? Si, se oli esimerkki siitä tuli nyt pelikieltoa, mutta tota, niin kun, mitä, mitä siellä kaukelossa, onko jotain tiettyjä sanoja, mitä sä et saa sanoa? No toistaiseksi No käydään ensin läpi se, että miten liigan näkökulmasta tämä asia etenee, eli on jääkiekkoilun säännöt, jossa muun muassa on kohta 75. alakohdat, 75.2 siitä eteenpäin epäurheilemainen käytös muistaakseni. Ja sitten on muutamia muitakin sääntökohtia, jotka tähän liittyvät, ja ne ovat sellaisia, jotka ovat olleet muuttumattomia jonkun aikaa. Ja sitten liiga on viime vuoden marraskuussa tekemällä päätöksellään lanseerannut kaikille seuroille saman eettisen ohjeistuksen, jonka mukaan toimitaan kaukalossa ja sen ulkopuolella. Ja siinä on muutama kohta, jossa puhutaan siitä, miten me toisiamme kohtelemme ja miten me toisillemme puhumme. Ja, ja ne, ne, eivät sisällä sanalistoja, mutta ne sisältävät selkeät ohjeet siitä, että mitä on inhimillisyys, toisen kunnioittaminen, miten toista ei loukata ja miten me ollaan toisillemme sellaisia, kun tässä yhteiskunnassa täytyy olla. Ja näiden sääntöjen puitteissa liiga ajattelee – että jääkiekkoakin pelattaisi. Ja liikassa urheilujohtaja Jussi Markkanen, joka näitä asioita hallinnoi, niin, niin, jos sanalista joskus tarvittaisiin, niin sitten varmaan Jussi alkaa sitä laatimaan, mutta toistaiseksi mun ymmärryksen mukaan on ihan niin selkeä tilanne ja pyritään seuraa ja informoimaan sitä mukaan, kun informoida täytyy, että millaisista asioista me puhutaan ja millaisista me emme puhu. Se, mitä laji on joskus ollut, se on toinen kysymys. Ja sitten mitä laji on tänä päivänä ja mitä sen pitää olla ja mitkä on tämän yhteiskunnan normit ja säännöt ja sovelia toimintamallit, se on toinen kysymys. Liigan näkökulma tässä on se, että meidän täytyy ja me halutaan pelata niillä samoilla pelisäännöillä, millä muukin maailma näissä asioissa. Ei siinä ole mitään epäselvää. Mm -hmm. Faktahan on se, että, että tuolla kaukalossa... Kuuluu varmasti vielä tänäkin päivänä, että varsinkin on aikaisemmin kuulunut, että se, kun sinne mennään, niin sitähän soitetaan sitä suuta ja siis siellä <laughs> kuuluu varmasti niin, niin alatyylistä ja täysin, niin kuin, täysin junttia kommenttia. Ja siis monessa kohtaa totta kai se pyrkimyshän on päästä sen toisen niin kuin ihan alle ja saa se provosoitumaan, niin kuin ilmeisesti tässä Keis oli käynyt, eli että tota, toinenkin oli onnistunut siinä, siinä sitten ja sitten oli saanut toisen lipsauttaa tuommoisen todella idiottomaisen lauseen, mutta siis niin kuin se, että olisiko se sitten helpompi kieltää tuommoinen verbaalinen provosointi kokonaan, mitä mieltä olet siitä? No en, siis helpompa tavallaan joo, mutta siis eihän, eihän, kukaan halua lajilta sen tiettyjä ominaispiirteitä viedä, että saahan niinku trash talk ja saahan siellä psyykata ja huudella. Sehän on osa urheilua. Se täytyy vaan tehdä sillä tavalla, että meidän eettinen ohjeisto ei mene rikki. Ei, eikö se niinku mun mielestä on, ei ole kauhean vaikea asia siinä mielessä. Jos joku kokee sen vaikeaksi, niin siitä voi keskustella oman organisaation kanssa, eli siis seurat ovat jalkauttaneet Code of Conductin tälle kaudelle omiin henkilöstöihinsä, koskee pelaajia, kaikkia muutakin työntekijöitä. Sieltä saa varmaan jeesia, jos on epäselvää. Liiga auttaa, pääkonttori totta kai, jos täytyy. Sitten jos on semmoinen tilanne, että, että ei ole muuta keinoa psyykata, niin ehkä kannattaa sitten harkita, että onko se psyykkaaminen se keino, mitä kannattaa käyttää siinä kohdassa. Mutta jos mä kuin niinku, vaikka teitä niin juontajia rupean tässä nyt psyykkaamaan, niin kyllä niinku, löytyyhän niitä keinoja. Eikö niin? Siis Joo. löytyy. Ja tuossa sana kyllä. mainitsit tuossa, että liiga auttaa. Niin sitten jos siellä on semmoisia pelaajia, keneltä ei löydy tarpeeksi hyviä trash niin sitten vaan Nystenille viestejä soittaa, niin nysteeni laittaa, että Ai, ko koita näitä ensi pelissä. Että se näin. Niin. Pistät niin. niin. Pistät, niin. näillä paketissa se kaveri seuraavan kerran. Miten sitten, Ika Lehkonen nosti hyvin tuossa Kaliukornerissa esille tämän, että no miten sitten tämmöiset, että kun siellähän on huudeltu näitä, että tiedätkö, että tuonne on jo tehnyt jotain vähän ja mennyt vähän hermoni, niin sitten sä huuat, että meet seuraavan kerran, no niin mä ruoan sun pää irti, niin onko se sitten, niin nämä on siis Ikan sanoja suoraan, että onko se sitten suoraan niin kuin, laiton uhkaus, että jos mennään tähän, että siellä tavallaan mennään täysin näiden samojen sääntöjen mukaan, mikä, mikä täällä normielämässä elämässä on, niin kuin että ymmärrät varmaan, että on no hankala, hankala sitten, niin kuin, että milloin, milloin, se menee mm. se raja yli, niin mihin se raja vedetään. Se on, mun mielestä tämä on, vaikka mä olen täysin samaa mieltä, että siis niin kuin tiettyjä sanoja tai tiettyjä asioita sen voi edes siinä provosoinnissa ja tuommoisessa niin käyttää, mutta tota, mihin se raja vedetään, niin se on, se on, tosi hankala mun mielestä kuitenkin sitten, ja tuomareilla varmaan aika iso vastuu siinä sitten, että, että tota, ja on, onhan tuo perusteltu kysymys sinänsä ja nythän tässä ollaan, niin kun, hi, näitä tapauksia tulee varsin harvoin onneksi ja nyt kun tämä asia on esillä, nythän niitä raameja luodaan, nyt ymmärretään yhä paremmin toinen toisiaan meidän liikan sääntöjä, liikan ää, kilpailupelisääntöjä ja sekä liikan eettistä ohjeistusta, toi sun kysymys täytyisi varmaan esittää niin kuin tuomareille ja kurinpidolle, että miten he raamittaisivat tuota. Mä en uskalla tuomareiden puolesta sanoa, että miten he jäällä – tuomitsevat tuon, koska sääntökohdat on aika moninaiset, jossa puhutaan eri tason asioista käytökseen liittyen, epäurheilemaisen – käytökseen liittyen, niin sekin voisi mennä listalle, että ensi kerralla kun täällä ollaan, niin hankin Jyri Rönniltä ja Sampo Liusjärveltä vastauksia näihin, tai sitten kenties heitä jopa niin kuin lankoja pitkin itse kertomaan, koska Jyri niin kuin tuntee säännöt kuin omat taskunsa ja puhuu niistä erittäin laadukkaasti. Ja, ja mm. hänelle kaukalon kulttuuri on myös ihan tosi tuttua. Mutta mä sanoisin vielä sellaisen näkökulman toisin tähän mukaan, että kun puhutaan siitä, että miten Lätkässä on totuttu kaukalossa toimimaan ja, ja siellä on niin kuin kovaa psyykkausta ja muuta vastaavaa, niin Lajihan myös oikeasti muuttuu ja koukut ei ole tänä päivänä sitä, mitä ne oli joskus aikaisemmin. Mä en tietenkään mm. rinnasta näitä koukkauksiin, tarkoitan vaan, että kaikilla sektoreilla laji muuttuu. Niin miksi tämän pitäisi olla sellainen osa-alue, jossa me emme muka voisi muuttua? Varsinkin, kun kyse on niin vakavasta asiasta ja tärkeästä asiasta kuin toinen toisemme kunnioittaminen, se, että ei solvata eikä olla törkeitä kenellekään yksittäinen tapaus on yksittäinen tapaus, mutta kuitenkin, niin mun on tosi tärkeää ajatella myös tältä kantilta, että miksi me emme voisi mennä kohti parempaa ja niin kuin ylöspäin rakentavampaa maailmaa tässäkin mielessä? Mitä se on siltä peliltä pois, mä kysyn. Aamen. Hei, meillä on loppu kyssärit. Ootko huojentunut? Kyllähän tätä olisi voinut jatkaa. Eikö tänne sitä varten tullut? Otetaan vastaan kysymyksiä, jos kaikki on vastattu, niin otetaanpa vesi, ja rentoudutaan. – Rentoudutaan, koska mulla on täällä vielä yksi Joo, kysymys. No, – no, no. Mm -hmm. Kyllä. Tää – Tämä on, on ehkä, sitten on, on ehkä sittenkin no. semmoinen rennompi kysymys, no. mutta tämmöinen kysymys tuli tuolta kautta rantaan. Kuule, että äh, kysy, miksi ei Tumppi vielä lanseera, ole lanseerannut Tumpin musavartti osiota. Kuulemaan joskus me mehustellut ajatuksella isosti. Eli Tumpin musavartti. Äh, Miksi tum... se ei ole lanseerattu? No, siis se on lanseerattu, mutta se on poistunut markkinoilta sitten. Eli Tumpin musavartti oli semmoinen, muistaakseni sunnuntai-iltoihin kohdennettu kolmen viisin silloinen Twitter, nykyinen X-potpuri, jossa laitoin kolme hiukan niin perustandardeista useimmiten poikkeavaa biisiä ja hupsuttelin niiden ympärillä sitten pieniä semmoisia silloin varmaan 70 kymmenen merkin siihen ja, ja tota, ihan siis omaksi ilokseni tein sitä silloin aikoinaan, kun olin aktiivinen somessa ja, sitten lopetin sen, kun en enää ollut aktiivinen, mutta sinänsä konsepti on ihan siis voittavaa tasoa ja ihme, että ei niin mitään kansainvälistä kumppanuutta vielä. Tuu Tumpis ää, Musa 15 Minutes voisi toimia aika hyvin. Niin kuin, Musa <laughs> jotain, mutta, joo, se on Tumpin Musa-vartin Musa historia. Musa siis 15 Minutes mä muistan nyt, kun sanoit todet, että, ton, tota, että se oli Twitterissä. No itsekin Musa-miehenä. Edes kyllä, mennessä, joo, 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 kyllä, kyllä. Mä itse asiassa varmasti olen myös osallistunut siihen. Mahdollisesti. <laughs> joo. Kyllä, kyllä mutta se oli siellä niin kuin mun suosikkia oli jotkut Kate Bush potpurit, jotka on silleen niin kuin, että okei, okay, et että lätkää Kate Bush ja silleen niin kuin tietäisittepä. Niin, kyllä. Olen musiikillisesti, uh, mitä nyt sanoisin, olen monipuolinen ja pidän itseäni puolivalistuneena ja, ja tota, niin. No kysytään top tässä, tässä nyt sitten sun all time top kolme orkesteri. Oh, miten se all time top kolme orkesteri, missä tai mielessä? Tai mitä, sieltä löytyy, no, no sä kolme maailman parasta orkesteri. mä voin sanoa, sulle saman teen. No, Okei, okay. no tietysti Pink Floyd nousee sinne heti kärkeen, Kate Bush vaikka se orkesteri, mutta hänen mm -hmm. tuotantonsa nousee sinne ja sitten, sit ei ole orkesteri hänkään, mutta joko Dave Lindholm tai Edu Kettunen jompikumpi tulee sitten kolmantena, että molemmilla suht laajat tuolta. Dave on niin paljon monipuolisempi, että ehkä Dave pitäisi ottaa, mutta Edu sen takia, että se on niin kuin sanataiteilijana ylivoimainen. No, Davo, tässä, Davo iso taakia, <täkki> Edu, edu, edu <täkki> <täkki> no, no erityinen. Joo, joo. Joo, mä, mulla olisi, mulla olisi tämmöinen kuin ykkönen Oasis, kakkonen Nirvana, kolmonen Foo Fighters. No ei toi huono kyllä. Ihan niin kuin Foo Fighterskin katalogi aika paksu, että siinä Pidän on kuin iso... saarelle kuunneltavaakin jonkun verran. Joo. Ei, ei huono, ei, ei huono ole. Kiitos, ollut. kato, sieltä tuli mm -hmm. respekti. Ne onhan Resmex. Oasiksen parhaat, ihan siis jäätävän kovia edelleenkin toimii. On, ja siis katselen viikoittain YouTubesta Oasiksen musavideoita. Ne on hienoja, kun ne on nyt remasteroitu, mm -hmm. niin ne on ihan HD-tasoinen pysäärillä 2000-luvulla halussa kuvatut musavideot. Ja siitähän pystyy vielä elättelemään toiveita, että pojat joskus vielä soittaisi keika. Ai meinaa. No ne no, on elossa. <laughs> se, sehän tässä ei Eihän ne siis todellakaan tule soittamaan. Se, se ei ole varmasti tule tapahtumaan, mutta elossa on molemmat. Voidaan siihen asti elätellä toiveita. Juho it, itse vilkuttaa tässä miettimään, koska Oasis oli mullekin jossain vaiheessa elämää niin kuin pitkään semmoinen niin ihan ykköspändi. Ja tota, mutta en, nyt on vaikea olisi, niin kuin, että onko se sitten kuitenkaan siellä mun top kolmosessa. Että et, sitten minne on vähän noita rankempia Sy systeemä for down ehkä enemmän vielä, mm. mitä mm. Against the Machine. Sitten taas oli paljon tommosia niin kuin, vähän, vähän sitten jossain vaiheessa mentiin tonne vähän niin ei niin suosittuihin bändeihin jotain tota, porkupain triitä mm. ja, ja tämmöisiä. Uovaa. Mutta sitten tota, mutta, mutta kun ne on, mulla on ehkä vähän niin kuin tämä elämä muutenkin mennyt tälle aikakausissa, että välillä oltiin täysiä vaan lumilautailija ja välillä ihan täysiä jääkiekkoilija ja välillä vähän, vähän jotain rokkikukkuakin yritin mukaan siinä välissä olla ja mitä tämmöistä, niin, niin tota, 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 mutta apulanta on, on niin kuin mennyt pitkään, pitkään Se kyllä tuossa matkalla on myös, että sitä ja ihan pikkupoikana tykkäsin dingosta. Oh. – Joo, oh, ja dingoklova. onhan sitä siis, kun rupeaa miettimään, niin miksi mä en sanonut genesistä? miksi mä en sanonut, Voi tota, että nyt, mua, mm. nyt mä sanoisin mm. tuossa niinku implisiittisesti vihjas, että kyllä täällä on muitakin mm. bändejä, olisi kuin Pink Floydi, mutta tota, tämäkin menee elämässä <coughs> niin vähän sykleissä, tai ei vähän sykleissä, Fate vaan no more, nimenomaan. – Ei, ihan niin kuin, Hei, se on muuten totta. Angel Dust-levy on niin kuin mm. ihan järjetöntä, miten niin kuin tämän päivän tasoista se on, koska se, se tuli joskus mitä, 91? Montaks vuotta? Me pystyy laskemaan, monta hei, vuotta oi, siitä oi, on. Oi, Ja miten relevantilta se kuulostaa kyllä, tänään? – siis voi lailla lautasella ja saman tien niin potki ja potkii ja ihmisellähän käy Oman ihmistulkintani mukaan niin, että ne biisit ja ne musat, jotka leimaa sua vaikka teinivaiheessa tai, niinku jotka jää, on sulle niitä merkitsevimpiä, niin eihän ne muutu niinku huonoiksi tavallaan koskaan. Ne on osa mm -hmm. sinua sun nuoruutta, näin mä uskon, että aika moni kokee mm -hmm. sen. Mutta kyllä silti pystyy arvioimaan, että onko tämä niinku mulle vain tärkeää, vai onko tämä oikeasti relevantti mm -hmm. musa. Ja mm -hmm. kun ensella on niin kova levy kuin vaan voi olla, niin on muitakin hyviä mm -hmm. levyjä. Mutta se olin sanomassa tuosta niinku musasta ja kirjoista. ja nyt näköjään mun kohdan niin kuin lätkästäkin, että kun elämä menee, muovautuu ja varttuu ja näin. Niin mä joskus aikoinaan mietin, että Faja, joka luki paljon kirjoja, että miksi lopette lopetti kirjojen lukemisen? Nyt mä tajun, miksi lopette lopetti kirjojen lukemisen, kun itselläkin joutuu pumppaamaan aika paljon, että, se lukuharrastus säilyy. Sama musassa löytääkö se nämä uusia bändejä. Sitten sen eteen täytyy niin kuin nähdä aika paljon vaivaa, että, et, et, että se pysyy tämä vaan vinkkinä kaikille, jotka minun ikäni jossain kohtaa lähestytte, että löytäkää itsellenne aikaa etsiä ja löytää niin uusia, uusia biisejä, uusia bändejä, uusia kirjoja. Mun on pakko nostaa tässä vielä mun ehkä tämän hetken kuunnelluin artisti, Miley Cyrus aivan ylivoimainen. Kannattaa tutustua siellä. Tumpilla oli vähän semmoinen ilme, että ei jatko. Ei, – mä, mä en ole kuullut niin kovin paljon. – Mä laitan sulle pari biisiä. – Teillä on swiftio enemmän mun juttu. – Mulla taas menee se, että mä en niin ole teillä, mutta no, mä ei ole. – Kaikki on. me tehdään virhe. Niin. – no. Niin, ja sit musa on just tää <laughs> niin, juttu, että et, et niinku, ite, niinku, itellä voi olla, olla niinku tosi monenlaista ja kaikkea, ja sit joku sanoi mm. jonkun NS-väärän. Mitä miten se voi tuommoista <laughs> kuunnella? Mutta näin se menee. Musa, mm -hmm. musa mausta on parasta väitellä. Hei. Ajatellaanko nyt helvettiin tästä jaksosta? Sanotaan tähän loppuun vielä se, että ensi jaksossa oikeasti sitten päätetään ne tämän kauden gallup-kysymykset, koska niitä ei vieläkään ole päätetty. Ei ja ole niitä ruvetaan sitten kyselemään kaikilta suomalaisilta jääkiekkoilta ympäri liikaa. Kyllä, kyllä. Ensi kerralla sitten taas vieraana ehkä joku jääkiekkoille. Palaattaa. Kiitos. Kiit Tuomo. Hei, kiitos tuossa. Kiitos, kiitos. kiitos. Mahtavaa, kun kävi. Kiitki. Mä menen katso perjantaina kuulee Tappara Jukuurit, Joo, vai? mä tarvin yhden lipun muut. No, Hoituuko? Yhden lipun tarvin perjantaina. Mä en voi tätä nyt tässä kommentti. yes. Thank you and goodbye. Kiitos kuuntelijoille.